Tervetuloa Rajamaan kulkijoiden podcastiin. Muista Kirkuma-kampanjassa pääset seuraamaan Korianin, Perran, Puffin ja Viernan edesottamuksia Aethen maailmassa. Tadaa! Tervetuloa Rajamaan kulkijoiden 11. jakson pariin. Tässä on ollut pienimuotoinen kesätauko. Olemme nautiskelleet Suomen luonnosta ja lämmöstä ja sateista ja olemme nyt taas täällä katsomassa, että mitä nämä meidän rakkaat pienet paskiaiset saavat aikaan. Kuinka moni teistä on nauttinut Suomen luonnosta? Haluaa vaikka se kaikki on niin kalateita. Lämmöstä ehkä, luonnosta ei niinkään. En ole luontoihminen. Te jäitte viimeksi, olette edelleen Ipsfortin taikakoulussa, jossa te olette ollut nyt monta jaksoa. Rajamaan kulkijat ottivat vastaan tällaisen pienimuotoisen tehtävän eräältä kreivittarelta, jonka armas poika on Ipsfortin taikakoulussa oppilaana. Hän on erittäin huolissaan pojastaan, josta ei ole kuulunut. Silloin kun te kreivittaren tapasitte, niin ei ollut kuullut niin kuin pariin kuukauteen yhtään mitään. Ja hän haluaisi, niin kuin, että joku ryhmä kävisi tarkistamassa hänen puolestaan, että onko jokin hätänä. Koska taikakoulun rehtori vakuuttaa, että kaikki on hyvin. No, te lähditte sitten Ipsfortin taikakouluun kohti Waterdeepin kaupungista ja kohtasitte siinä metsäretkellä useamman päivän aikana erinäisiä kohtaamisia, jotka eivät ainakaan niin kuin selvittäneet mitään teille. Mutta te myöskin koitte siellä kaikenlaisia valaistumisia ja yhtenäisyyden kokemuksia siinä matkalla. Ja teillä oli myöskin seuraa tällaisesta niin kuin, mikähän sen oikea nimi oli se? Maurice Grant. Maurice Grant oli tämän kauppiaan nimi. Te kutsutte häntä pelkästään Makeksi ja Make ei tykkää siitä, eikä teistä. Mutta onneksi te tykkäätte Maukasta, niin se ei haittaa. Häneltä ei kysytä. Tää lähinnä Korian tykkää. Kyllä te muutkin tykkäätte siitä, mutta ette yhtä paljon kuin Korian. No, te päädyitte Ipsfortin taikakoululle yhden päivän päätteeksi ja otitte kontaktia heti tähän kyseiseen rehtoriin, joka myöskin niin kuin kertoi teille niin kuin tästä vähän koulusta ja siitä, miten se operoi. Teillä oli myöskin sellainen tieto tästä Mauriselta, että hän on viemässä sinne paljon mustetta, ja tämän rehtori kertoi teille myöskin. Ja sitten siinä tutustuessa kouluihin ja opettajien ja ottaessanne osaa esimerkiksi yhdelle luennolle, niin tämän jälkeen asiat alkoivatkin olla vähän epämääräisiä ja teillä on enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Esimerkiksi rehtorin mielestä heille ei ole tullut mustetta. Kreivittaren silmät ovat vääränväriset siihen verrattuna maalaus versus siihen, mitä te kohtasitte. Ja teillä on myöskin käsissäni nyt kellarissa pesivä ongelma, josta te ette ole löytäneet mustetta, mutta olette löytäneet tällaisen niin kuin mutatoituneen plaitin. Plaitit ovat näitä tällaisia puumaisia hirviöitä, joita on alkanut näkyä tuossa koulun läheisessä metsässä ja aiheuttanut jonkinlaista pientä pelkoa siellä. Epävarmoina siitä, mihinkä teidän pitäisi jatkaa. Te joka tapauksessa teette koulun kellarissa sen verran vaurioita, että rehtori on ja ei ole teihin hirvittävän tyytyväinen. Ja te olette vähän niin kuin luvanneet hoitaa homman loppuun ja tutkia, että onko kellari turvallinen ja koulun alus turvallinen. Teidän ainoa johtolanka on yli 150 fiittiä syvä reikä suoraan niin kuin kivilattian lävitse suoraan niin kuin koulun alle. Ja tällä hetkellä Vierna ei pysty puhumaan. Puff ei voi muuten hyvin saa tuon kunnon selkäsaunan Perralta yhden nyrkin voimin. Ai niin, sorry. Korianilla on paljonkin kysymyksiä, joita hän ei voi kysyä keneltäkään, koska hän ei anneta. Perra ehkä tämän ryhmän ainoa tällä hetkellä niin sanotusti kykenevä sosiaalisoimaan miettii ehkä elämänsä laatua tällä hetkellä. Kun te nyt seisotte rehtorin toimiston oven edessä, joka on just laitettu ovi kiinni ja kello on 5 iltapäivällä ja te olette luvannut, että seuraavana päivänä kello 6 aikoihin te lähdette takaisin kellariin. Teillä on luvattu myöskin apua esimerkiksi Viernan tähän pienimuotoiseen puheongelmaan ja siihen, että te ylipäätänsä saatte niin kuin ruokaa ja juomaa ja peseydyttyä ja ylipäätänsä mitä muuta te nyt tarvitsettekin hengellistä apua. Mitä te teette?
tuli hiki joku mieleen, käyty läpi. Vierna kirjoittaa sen, kun sillä on paperipinkka mukana, jonka se oli nyysinyt sieltä kellarista. Ja se kirjoittaa siihen, että mä haluan pesulle. Täällä ei juo sitten vahingossa mitään niin kuin pesuvettä tai muuta. Vierna näyttää hyvin kansainvälistä käsimerkkiä. Joo. Kyllä. Peukku ylös. Joo, varmaan tästä nyt on ehkä syytä mennä. Oppilaathan oli ajettu vissiin huoneisiin kaikki. Joo, te siinä, olitte kun te tulitte takaisin sieltä kellarista, niin kun te tulitte koulun sisälle, niin tosiaan koko henkilökunta oppilaineen oli siinä eteisaulassa, jossa rehtori kertoi, koska savua oli noussut teidän tekemisistään sinne alakerrokseen. Ja te tosiaan ilmestyitte siihen juuri, kun rehtori on vakuuttamassa, että teillä on hän on pestanut hyvin tällaisen arvokkaan ja hyvää tekevän ryhmän. Ja parhaannehan te yrititte, ei teillä ollut vaihtoehtoa, mutta tällä hetkellä teidän maine on pelissä. Ja te ehkä ensimmäistä kertaa niin kuin tiedostatte sen, että hyvät teot eivät välttämättä tarkoita, että te onnistuisitte tekemään kaiken oikein. Niin, kellarissa kytee. Kyllä. Joo, varmasti ehkä nyt mennäänkö ensiksi tästä pesulle ja sitten kokoonnutaan syömään. Hyvä idea. Sen jälkeen ja sitten ruvetaan vähän huoltamaan varusteita ja katsotaan, että mitä ihmettä tässä oikein tapahtuu sitten seuraavaksi heti aamusta. Niin jos tästä lähdemme lontimaan tuonne meille osoitettuihin paikkoihin. Te lähdette teillä on yhteinen huone, johon te voitte viedä nämä teidän mukana olleet mahdolliset reppunne ja teille on myöskin niin kuin osoitettu sieltä myöskin tällaisia hygieniatarvikkeita ja teidät ohjataan sitten tällaiseen niin kuin yhteisiin niin kuin kylpytiloihin. Sinne vaimaskot selkeähän mutainen ja kyllä nokinen. Me ollaan hyvin pölyisiä. Kyllä, että kaikki, jotka tulevat teitä vastaan, niin ovat sillain, niin kuin niistä näkee heidän ilmeistään, että he ovat niin kuin sillain, että he heti tietävät, että te olette ne seikkailijat. Opettajista suurin osa on niin kuin uteliaita ja niin kuin tervehtii teitä tai sitten ei tervehdi, mutta ette te havaitse tällaista niin kuin suoranaista mitään vihamielisyyttä tai tällaista, että ehkä enemmänkin sellaista, että te olette siinä ja te olette hengissä ja rehtori on luvannut teille, hänellä on kova auktoriteetti tässä koulussa ja he luottavat rehtorin sanaan siitä, että te hoidatte hommaan. Näkyykö sitä opettaja Lorkaa siinä samalla? Missään. Pistäpäs tuo perception checki mulle. Nyt. Seittelenkin. Ensimmäinen rolli tälle päivälle. D20. D20 se perception, se on skilli. Mitä plussaa? Onko sulla plussaa siellä? Puhu mikkiin. Katselemaan, että mistä löytää. Tuolla. Pelkkä 10. Sä katselet siinä ympärille, kun te menette sellaisena yhtenä massana niitä kylpytiloja kohden ja sä et näe, että niin kuin professori Lorca olisi siinä, niin kuin, siinä, jotka tulee teitä vastaan. Te ette tunnista niitä, tai sä et tunnista niitä. Niin kuin se oli se, joka piti sen metsässä sen tunnin. Joo, kyllä. Ja ehkä tämä tunnistaa sen kuitenkin. Joo, tunnistaisi, mutta se ei tule vastaan. Okei. Vierna, haluaisin vähän jutella sun kanssa tästä tapahtuneesta, kun sä pystyt puhumaan. Ei tarvitse ruveta nyt kirjoittamaan mitään, mutta jos me voitaisiin johonkin vaiheessa ottaa semmoinen pieni palaveri tästä tapahtuneesta. Mulla olisi muutama 6-7 miljoonaa kysymystä tai jotakin sellaista. Vierna kirjoittaa, että ok. Miksi mua ja Korjania ei ole kutsuttu? On teidäkin kutsuttu. Mutta se haluaa nimenomaan, että ei mitään salaisuuksia ryhmäläisten välillä. Hei, me ollaan samassa huoneessa. No, okay. Se vaan haluaa varmistua, että Vierna tietää, että sen pitää niin kuin olla puhekelpoinen. Kyllä. Saatan olla vähän siinä mallissa, että mulla on niin paljon omia juttuja, että mä en kerkeä katsella, mitä te keskustelette tai touhuat. Korjannilla on ihan omat bileet. Te menette sinne kylpytiloihin ja peseydytte siellä niin kuin kukin mitenkin. Ja sitten Vierna laulaa, kun kukaan ei voi sitä kuulla. Näette, että niin kuin, siellä on miehet ja naiset on niin kuin, jaettu niin kuin eriksensä, niin siinä niin kuin Perra näkee siellä yhteisissä kylpytiloissa, kuinka Viernan suu niin kuin aukeaa.
Joo, ja sitten perraa sillä niin kuin... Saatte olla aikaa niin kuin läjäänsä sinne, niin kuin ei hirveästi, ja sitten korjaa ne Puff omalla puolellaan, että luultavasti jos ette te yritä tehdä mitään epämääräistä siellä, niin kylpyminen menee ihan without any issues. Vois luulla, että keskitytte pesemään ja tuutte sitten ulos siitä ja olette sopinut tosiaan, että te niin kun tuutte sinne ruokailusaliin, niin kun syötte yhdessä ja miettikö te sinne suoraan tämän peseytymisen jälkeen? Suoraan sinne. Ettei kukaan jää mitään hengailemaan mihinkään niin kuin omaan paikkaansa. Te otatte siihen niin kuin ruokaa ja istutte alas ja saatte olla myöskin siinä niin kuin oikeastaan niin kuin omassa porukassaan. Te istutte siihen samoihin opettajan pöytään, kun teillä oli osoitettu silloin niin kuin ensimmäisellä kerralla, mutta siinä ei niin kuin ole hirveästi. Joitakin käy siinä syömässä, mutta kukaan ei ota teihin niin kuin kontaktia. Onko siinä ne kaksoset, ne kummalliset kaksoset? Ai niin, Moko ja Tarek Vaakku. Mikä? Moko ja Vaakku. Perä ei ole kovin hyvä nimissä. Ei kai. Tarek ja mikä se toinen nimi oli? Rary. Niin. Kaikilla on lempinimet ja kukaan ei tiedä. Joo, ne on tosi huonoja, kun niin kuin Siinä on tämä professori Rary on siinä. Eli tämä oli se epäystävällisempi niin kuin kaksoisvelistä. Niin syö siinä samassa pöydässä, mutta ei ota teihin kontaktia. Tervehtii teitä niin kuin nyökkäämällä ja niin kuin tälleen, mutta keskittyy lähinnä syömään. Ei mekään varmaan ota mitään kontaktia siihen hiljainen protesti. Joo, Tarek oli se ystävällinen vähän hupsukka, mutta sen kanssa teillä on ollut teillä on ollut keskustelua, mutta tämä Rary ei niinkään. Viime kerralla, kun hän ohjasi teidät sinne kellariin, niin hän vaikutti siltä, että hänellä on ihan sama, vaikka te kuolisitte siinä matkalla sinne. Niin ei edes siellä, vaan matkalla sinne. Hänen tekosiaan, mutta joo. Vierna, kun me syödään siinä, niin Vierna haluaisi vähän pitää silmällä tarkasti ympäristöä, että mitä siellä tapahtuu. Anta mulle perception checki. 15. Sä pidät vaan niinku ympäristöä silmällä, että miten siinä käy. Ruokasali on, se tunnelma on siellä hyvin sellainen niinku odottava ja vähän sellainen, niin kuin, että mitä tässä nyt tapahtuu, mutta niin kuin tällaisissa tilanteissa, kun jotain odottamatonta tapahtuu, niin ihmisillä on tapana kuitenkin niin kuin yrittää pitää jonkinlainen normaaliuden aste. Ja sä et havaitse mitään sellaista niin kuin paniikkia. Tämä on kuitenkin taikakoulu ja taikakoulu, jossa nimenomaan niin kuin keksitään asioita. Ja kun sulle taikuus on totta kai niin kuin yhtä niin kuin samanlainen asia kuin hengittäminen, se on sulle niin kuin vakio, niin taikuus on joskus vähän niin kuin sellaista, niin kuin, että se voi aiheuttaa myöskin ongelmia. Toki tämä nyt on niin kuin savu alhaalta päin ilman, että kukaan tietää, että mistä se tulee, niin on tietysti vähän aina kyseenalaista, mutta ei mitenkään sellainen niin kuin erityisen, melko tavallinen ilmapiiri. Vähemmän on niin kuin porukkaa selkeästi, mitä voisi kuvitella tähän aikaan, kun on kuitenkin niin kuin lounasillallinen, johtuen varmastikin tästä rehtorin päiväkäskystä. Puffi, onko sä ihan kunnossa? Musta tuntuu aivan hirmu pahalta, että mä löin sua, kun mä olin sokea ja poisoni ja triplet ja riplet ja kaikki vastaavaa. Ja sä koskit mua yllättäen ja I got panicked. Ja niin kuin sitä, mutta onko se ihan jees? Joo, ei tässä. Oli vähän paha tilanne siellä. Niin oli. Aika paljonkin paha tilanne. Joo, lähinnä ehkä, että jos tulee vielä niin kuin 7., 8. ja 9. kerta tulevaisuudessa, niin sit mä alan ehkä huolestua, että mitkä sun oikeat motiivit on. Joo, sovitaan niin. Ihan tälleen, niin kuin, ei tässä tilanteessa, mutta tästä tilanteesta tuli mieleen se, että te tosiaan pystytte niin kuin, inside-checkaamaan ja myöskin niin kuin valehtelemaan toisilleen. Inside-checki tosiaan siitä, että jos Perra esimerkiksi nyt epäili tai niin kuin sitä, että puhuuko sä niin kuin totta tässä, niin se voisi inside-checkata sua ja jos sä haluaisit niin kuin, aktiivisesti pitää jotain niin kuin salassa, niin sä voisit heittää sitten myöskin niin kuin deception
niin kuin checkin, tai niin kuin, jos sä yrität persuadata sitä esimerkiksi johonkin. Mutta sun ei tarvitse kertoa hänelle välttämättä sitä, mitä sä heität. Aivan. Joo, Perra nyt joka tapauksessa syyttää itseään lujaa ja se kun on neurootikko, niin se ei usko kuitenkaan, mitä toinen aivan, sanoo. niin sillä on ihan sama, että saako se ei halua tietää, että onko se totta vai ei. Ihan kiva kuulla, mutta ei sulla ole mitään väliä. Samaistuttavaa. Tietenkään tämän iskun jälkeen kukaan voi olla ok. Nyt Perra katsoo nyrkkää sillä, että what have I done? Ainakaan se ei ollut Again. Joo, kyllä. Perra avautui näille menneisyydestään siellä kanssa. Kyllä, joo. Perra on tosiaan kertonut. Että ehkä myöskin tämä niinku, tavallaan Perralta ei ole sillain niin tyypillistä tällainen epävarmuus, mutta sä oot nyt tässä niin kuin viimeisen päivän sisällä avautunut nimenomaan tälle porukalle asioista, joista sä et ole puhunut todella moneen vuoteen ja joiden vuoksi sua ehkä halutaan myöskin hengiltä. Ja sanotaanko, että se lackluster-reaktio, jota sä näiltä muilta sait siellä keskellä sitä niin kuin kellarissa ähnäämistä, niin ei ehkä ollut sitä, mitä sä oletit, ja se ei ollut suuntaan eikä toiseen hyvä, koska sä et tiedä, että mitä nämä oikeasti susta ajattelee. Eikä varmaan edesauta, että vedetään kaveria turpaan. Joo, kyllä. niin Perralla on niinku psykoosit tulilla. No, mutta onko sä ok, Perra? En todellakaan. Joo. Musta tuntuu ihan hirveältä tämä koko touhu. Ruokaa naamariin ja unta paljon. Hyvä ruoka, parempi mieli. Siinä samalla kun te syötte, niin tämä professori Lorca itse asiassa tulee niin kuin lähestyy teitä ja sä huomaat sen, kun sä pidät huolen ympäristöstäsi. Ja se tervehtii teitä ja ojentaa sulle niin kuin potionin. Että rehtori pyysi antamaan sinulle tämän sinun puheongelmaasi varten. Se niinku näkee, että kuinka tämä sanoo kiitos, mutta niinku ääntä ei vaan tuu. Ja sitten se niinku lähtee siitä, se ei niinku jää. Se tervehtii teitä niinku ystävällisesti, mutta melko neutraalisti. Mutta lähtee siitä sitten. Tai itse asiassa se odottaa, että sä juot sen. Vierna ottaa sen korkin pois ja se. Te näette, te kaikki muut näette siinä sellaista niinku sinisävyistä niinku, juomaa, joka vähän niinku poreilee, mutta ne poreet niinku tavallaan niinku katoaa niinku ilmaan. Että se ei niinku sihise, mutta siitä tulee sellaista niinku sparkli. Vierna kirjoittaa paperille silleen, että jos mä kuolen, niin kostakaa. Ja sitten se juo sen potion. Eli se on siis mahdollista. It is a possibility. Heitä Constitution. Oh god. Saving throw. Oh no. 18. Sä kun se menee, sä juot sitä, se on hyvin sellaista niin kuin kirpeää kielellä ja poreilevaa, ja kun sä nielet sen, niin se niin kuin tuntuu, niin kuin se niin kuin joisit jotain liian kuumaa. Vierna ottaa. Niin kuin saman tien. Sillain niin kuin Lorca siinä, että se tuntuu varmasti vähän epämiellyttävältä, koska se on tällainen meidän uusi niin kuin uusi keksintömme sillä, että miten saa niin kuin Lesser Restoration spellin niin kuin juotavaan muotoon. Niin se saattaa mielenkiintoista nähdä, että miten sinun kehosi siihen reagoi. Tosi mielenkiintoista. Vieraan se sanoo niinku ääneen kun sä puhut, niin sulla tulee ensin sellainen hyvin squeaky crow. Joo, sillä että sä et pysty niinku hallittamaan sitä, että se on all over the place, se on niinku tosi matala ja se on yhtäkkiä toisessa kirjaimessa tosi korkea, niin se on sellainen niinku häiriöääni. Mitä tuntuu vähän kummalta? Kyllä. Ja sitten se alkaa pikkuhiljaa tasautua. Se polttava tunne lähtee niinku pois. Susta tuntuu, että sun keho niinku ravistelee sen pois sillä lailla, että se oli tosi epämiellyttävä tunne. Mutta sitten kun se pääsee niinku vatsaan asti, niin se tunne katoaa. Ja sitten susta tuntuu, että sun ääni tulee takaisin, kun sä testaat sitä. Kuuluuko mä nyt? Kyllä kuuluu. Oh yeah! Hienoa. Ja Vierna toteaa silleen, että jos sitä pystyy, niin tätä vaikutusta voisi, tai siis kiitos. Mutta jos tätä pystyy vähän, potkua vähän pienentää, niin yeah. Aivan. Pitää viestiä eteenpäin, mutta jätän teidät nyt rauhaan. Mä syön nopeasti ja pakkaan kaikki loput eväät mukaan, mitä mä en ehdi syödä, ja sitten juokseen sen Lorcan perään.
Miten te reagoitte tähän? Vierna on shaken, se antaa vaan koneeni mennä. Miten Perra ja Puff näette? Kattoo silleen toiseen suuntaan. Jos me vaan leikitään, että se ei kuulu meihin. Joo. Te ette yritä estää. Ei niinku, jatketaan syömistä vaan. Lorca kävelee sinne niinku käytävälle niinku sieltä salista ja Joo, mä juoksen sen perään ja Joo. huikin, että odota hetki. se kääntyy sitten sille, Ei koskaan nähdä herra, Ei. Korjan. Miten voin auttaa? Tää kyselee siltä niistä kertoo, että kun se näki siellä metsässä niitä laitteja. Ja sitten kyselee kaikkea mahdollista niistä, että onko niitä nähty ennemmin siellä koulun sisällä kuinka ja onko niitä ollut jotakin, että niillä on ollut jotain tauteja tai onko niistä tullut aggressiivisempia tai että kun ne näki sen pollenin siellä kellarissa, niin tämä yrittää kuvailla sitä ja sitten kysellä vähän, että tietääkö ne sitä olentoa ollenkaan, että mikä se oli. Sä näet, että tämä Lorca jää kuuntelemaan sua ja miettii sillä lailla, kun sulta tulee varmasti tätä. Sä et anna sille mahista myöskään vastata ja se tajuaa sen jossain vaiheessa, että ei ole tarkoituskaan vastata tähän väliin, vaan antaa sun puhua. niin se tulee paljon informaatiota siihen ja se hetken siinä miettii ja sanoo, että Blightit ovat olleet aktiivisempia kuin moneen vuoteen. Mutta en kyllä tiedä, että niitä olisi koulun sisällä ollut. Se ei yleensä ole se ongelma, mitä me heidän kanssaan... Yleensä he tulevat vain ja yrittävät ajaa meidät metsästä pois. Mutta nyt heillä on enemmän... he tulevat lähemmäksi ja ovat tuntuvat, että he pelkää meitä enää samalla tavalla. Ja me olemme siis yrittäneet aina pitää, me emme halua missään nimessä taistella heitä tai hankkiutua heistä eroon. Mutta tämä on vähän uusi tilanne meille kaikille. Rehtori on käskenyt meitä pidättäytymään metsään menosta, mikä on tietysti todella epämiellyttävä ajatus, koska se on hyvin tärkeää löytää myöskin sitä taikuutta luonnosta, mutta niin. Onko niissä ollut mitään muutoksia tai mikä se voisi olla se olento, joka oli se? En kyllä osaa sanoa, en ole ennen tavannut sellaista. Tokihan on mahdollista, että mikä tahansa olento, esimerkiksi me elämme kuitenkin hyvin taikapitoisessa maaperässä, joten ehkä mikä tahansa olento pystyy mahdollisesti mutatoitumaan, mutta tuo kuulostaa enemmänkin siitä, että se olisi sairas. Jos se siis oli edes Blighti. Enää. Ei me kuulla. Mitä te teette? Te varmaan syötte siinä samassa. Puhutteko te siinä mitään? No mä ajattelin, mitä huomenna kun me lähdetään hiippalemaan aamulla sinne pelipaikalle taas takas, niin mitä me oikeasti tehdään? Mennätäänkö me hypätä sinne tyhjään monttuun? Ei siellä varmaan paljon muuta ole tehtävää. Katsotaan, että onko siellä niistä me laitettiin niitä puusäleitä niihin ovien saranoihin ja näihin merkiksi, että katsotaan, että onko siellä kukaan käyskennellyt missään. Ja ei siinä kai auta, kun mennä tutkimaan. Mä kiitän Lorcaa ja sitten palaan takaisin tuohon noiden juttuihin. Se lähtee omille teille. Tarvitaanko me nyt joku valtava köysi? Sehän rehtori lupasi sen meille. Okei, joo. Ja mutta mietitään, kuinka, pitäisikö vähän miettiä jotakin pelisuunnitelmasta, kuka me lasketaan sinne vai meinkö minä ensimmäisenä ketterästi sinne hyppään. Sinä ensimmäisenä, ainoa pimeä näkemätön, meet ensimmäisenä. Kyllä, ja huonolla noppatuurilla niin voisi hypätä sinne. Huutain vain pantsai ja me nostetaan sut ylös sieltä sitten kevyesti. Tai mitä jää jäljelle, joku käsivarsi tai joku. Kummalla oli pimeä näkö, Korjanilla vai Puffilla? Mulla. No niin. Mä ehdottaisin, että me koitetaan uudelleen sitä samaa tekniikkaa, että lasketaan Korjan sinne alas ensimmäisenä katsomaan vähän, että mitä siellä näkyy. Näytän lihanpalaa sitä, mitä meillä on ruokana. Että pitäisikö sinne heittää jotakin täkyjä niin kuin aluksi, esimerkiksi tämmöisiä, että jos siellä on joku nälkäinen, joka aikoo syödä, niin kuulisi edes ääntä jotain, ettei mennä aivan surman suuhun.
Jos sinne viedään tarpeeksi sitä ruokaa, niin sitten ne ei halua syödä meitä ollenkaan. Ehkä. Ehkä mahdollista. Viharna kerää jotain pekonia sen laukkuun. Haluatteko te kaikki kerätä siitä niinku ruokaa? Kyllä dogipäki. Pistäkää sleight of hand. Ne kaikki, jotka yrittää niinku piilottaa sitä ruokaa. Korianilla on jo ruokaa jemmattuna, niin mä en... 18. Dirty 20. Ui. Te molemmat, niinku, te selkeästi olette joskus niinku laittanut jotakin niinku ruokaa piiloon. Tai sitten voi olla myöskin syy siitä, että siellä ei hirveästi ole porukkaa. Tai voi sitten olla, että Rary on justiinsa myöskin lähtemässä siitä pöydästä ja hän ei niinku katsokaan teihin päin. Mutta te saatte niinku piilotettua siellä sen verran, mitä te nyt ajattelette, että teidän laukkuihin mahtuu sillä järkevästi, ettei niinku koko lautasta. Toisaalta en tiedä, mitä tuollainen niinku balsamoitu puumonsteri syökö se välttämättä pekonia, pitäisikö sen olla edelle miettiä. Siellä voi olla jotain muutakin niin toki voi. Monsteria kuin niinku ne ilmatot. Pitääkö ottaa lisää ainakin soihtuja matkaan? Kaikille oma. Eikös meillä ole kaikilla? Onko teillä inventoorissa? Niin kuin mun mielestä on. Mun mielestä meillä kaikilla olisi. On. Joo. Mulla on 9 torchia. Mulla on 7. Viisaa. No, te voitte ottaa niinku jonglööraamalla torchia. Musta tuntuu, että mulla pitäisi olla 10, mutta mä taisin heittää sinne monttuun. Aivan. Hyvin mahdollista. Joo. Mutta mennäänkö tällä ajatuksella sitten, kun saadaan aamulla köysi? Eikö sinulla voinut toimittaa siihen jonkin ruokalan eteen tai ulko-ovelle? Siihen eteisaulaan kyllä teidän tarvitsemat niin nämä. Kiipeilyvälineitä pyydettiin, just jotain hakuun tai jotain jalansijoja tai jotain tällaisia. Tästähän tulee hauska. Ottaa öljypulloja sinne. Pienet koktailit. Mä ajattelen, että te valelette itteni siinä öljyllä, että voisitte mennä niin jostain tiukasta paikasta niin paljon paremmin. Ei hitto, tulee tästä aika klaustrofobinen jakso. Ei, koska DM aloittaa jo valmiiksi. Maan alle. Kyllä. Kauhea. Mutta pitäisikö tästä pikkuliaa sitten lähteä vetäytymään yöpuulle ja rauhoittumaan? Joo. Kyllä. Joo, te lähdette siitä, olette syöneet vatsanne täyteen ja ottaneet myöskin vähän niin kuin mukaanne. Ja teillä on hyvä idea tästä, että miten te tätä teidän ongelmaa lähdette niin kuin hoitamaan, koska teille on annettu hyvin selkeä niin kuin tällainen ukaasi täältä rehtorilta, että se pitää hoitaa turvalliseksi. Miettikö te kaikki sinne huoneeseenne? Siinä niin kuin, teettekö te siinä ennen, niin kuin tässä on mennyt jotain pari tuntia, sitten kello 5:00–8–9. Haluatteko te tehdä mitään niin kuin tässä ennen nukkumaan menoa? Perra halusi keskustella. Perra halusi keskustella ja sä olet siinä, Vierna istuu siinä valmiiksi ja on sillä valmis keskustelemaan. Miten Korian ja Puff, teettekö te siinä mitään? Mä menen siihen johonkin sohvan nurkkaan ja käperin ja rupean lukemaan jotakin muistiinpanoja tai jotakin vastaavia. Korian menee sinne omaan päänsä sisään. Mitäs Puff, vai jääkö sä kuuntelemaan mitä mahdollisesti? Mä esitän, että mä en kuuntele mitä noin puhuu. Sä virittelet sun luutua. Tuu säkin tänne meidän keskusteluun. Aivan. No niin, joo. Voitte jatkaa. Mä haluaisin tehdä tästä, mitä tapahtui täällä. Niin kuin, ilmeisesti jonkin sortin parantaminen. Ja niin kuin, mä en oikein ymmärrä, miten tämä toimii. Siis, mä tunsin lämpöä, mä tunsin jotain voimaa, mutta niin kuin, onko tämä ihan normaalia? Miten tämä toimii? Kuinka tämä voi hallita? Mitä mä voin tehdä ensi kerralla, jos on tarve? Tämä on sellainen tilanne, että kun niin kuin me keskusteltiin siellä, kun odoteltiin, vähän levättiin, niin tämä sun, siis se oli kiistämättömästi healing magic. Ja se saattaa olla, että tosiaan joku jumala toimi sun kautta tai kuuli sun epätoivoisen avunpyynnön, että sä haluat auttaa Puffia ja auttoi. Okay. Tai sitten se voi johtua tästä koulusta, koska meillä on tosi maagisessa ympäristössä, kukaan ei tiedä. Niin tällä hetkellä, kun sä et ole taikuuteen niin kuin aiemmin kykeneväinen. En. Niin. Ehkä. En. Niin
Meidän pitäisi vähän niin kuin selvittää, että mistä se johtuu. Ja ehkä tässä lähinnä pystytään tällä hetkellä tekemään se, että me vain odotetaan, että tapahtuuko jotakin. Ja jos tapahtuu, niin pidetään tarkasti silmällä, että mitä tapahtuu. Toivottavasti sä et vaan sytytä meitä esimerkiksi tuleen tai jotain. Aivan. Tai munkin yksi pelekohon tai maagisesti lyö jotain vielä lujempaa. Onnistuen siinä. Mutta kun mä oon kuullut juttuja siis tämmöisestä, on tarinoita ja ehkä saattanut nähdäkin, mutta mä en ole ymmärtänyt näkemääni aikaisemmin ikinä, niin tää on tästä niin kuin scary shittiä aika pitkälti. Se osaa olla, mutta se oli nimenomaan parantavaa taikuutta. Mä uskoisin, että se on enemmänkin hyvä asia. Jos esimerkiksi joku paha voima olisi halunnut kontrolloida sun kautta tai tulla sun kautta esiin, sehän olisi voinut tappaa Puffin siinä. Puff on siellä. Mä huomasin, mä en tappanut sua. Teet Perra history check. History. Jaha. 8. Mä en näe mitään. Sulla tulee mieleen, kun tästä puhuttiin tästä pahasta voimasta, niin sun mielessä käy niin kuin varjo sen voimasta. Sulla tulee heti mieleen se, mitä sä olet joskus niin kuin palvonut ja jota sä olet seurannut. Valtavan monipäisen lohikäärmeen varjo ja se, mitä sä olet hänen nimensä tehnyt. Mutta sitä seuraa varmuus, joka pyyhkäisee sen varjon pois. Mutta sä et osaa pinpointata tätä, niin kuin, että mistä tämä tunne tulee. Ootko sä nähnyt jotain, kuullut jotain, kokenut jotain? Okei. Mutta semmoinen niin vähän rauhallinen, että se susta tuntuu, että se on tapahtunut tässä vastikään ja näiden porukan kanssa, mutta sä et osaa nyt yhtäkkiä tässä pinpointata tässä sun kaoottisessa mielentilassa, josta sä et myöskään pidä yhtään, että sä et ole niin kuin homman tasalla. Niin. Mutta sulle jää sellainen niin kuin rauhallinen mieli tästä. Joo. Kuitenkin tästä tunne. Sä et jää kiinni siihen monipäiseen varjoon, joka sua seuraa. Puffi. Ei Puffi. No, mä arvasinkin. Voisinko mä pyytää... Ei mitään. Voisinko mä pyytää sua myöskin seuraamaan, että mitä mä teen? Niin kuin tässä niin kuin tulevaisuudessa samaten, niin kuin, jos Viernakin, että jos te näette jotain semmoista, mikä voi viitata johonkin, mitä mä en välttämättä itse huomaa. Joo, totta kai. Ja voisiko ei sanota korjaa, mutta se ei vissi, se puuhastelee kaikkea niin kuin... Mä luen. Joo. Niin, mutta jos te nyt vähän seuraatte, että mitä tapahtuu ympärillä ja mun touhuissa, niin kun mä haluaisin saada selvyyden tästä, että jos tämä voi auttaa meitä, niin se olisi aika hieno juttu. Jos se vahingoittaa meitä, niin not good. Vierna kahtoo kans niinku Puffia ja se niinku, kun tässä tuli puheeksi tää taikuus ja se, että mistä se tulee, niin mistä sun taikuus tulee? Mä tiedän. As a DM, niin sulla ei tosiaan ole, niin kuin, sä oot aina ajatellut, että sä seuraat vain sun vanhempien niin kuin, jalanjälkiä. Ja sä et itse asiassa koskaan niin kuin, kyseenalaistanut, että mistä heidän voimansa tuli. Ja tää kysymys on vähän niin kuin, että pitäisikö mun niin kuin, tietää, tiedäks sä mistä ne tulee? Niin kuin, sä oot vaan hän on vaan bardi. Sä vaan osaat soittaa ja esiintyä joskus. Critical hit. Mutta se niinku tekee sulle vähän niinku sellaisen, että pitäisikö mun tietää niinku enemmän tästä. No jep, kieltämättä. Tai niinku, niin, en mä oo tavallaan osannut ajatella sitä silleen, koska en mä oo niinku... Se on vaan ollut semmonen asia vähän niinku, että mulla on jalat, niin en mä ikinä ajatellut, että mistä mun jalat tulee. Okay. Sulle taas tällainen niinku ajatus on vähän sellainen, että okei, sulle on niinku sehaninen niinku läsnäolo ja se, että ne voimat tulee jostain sieltä, niin se on sulle niinku
itsestään niin kuin selvää, että se tulee jostain, niin tällainen epämääräinen, ehkä se tulee jostain, ehkä ei, mitä väliä sen on ehkä vähän niin kuin sellainen uusi juttu. Jos sä olisit kokeneempia ollut niin kuin tavallaan sen sun kotipaikkas ulkopuolella, niin tämä voisi olla niin kuin enemmän sellainen niin aivan, että niinhän joskus taikuus on, mutta sulle se on niin kuin nyt vaan sillä, että ei se voi olla niin. Ja niin kuin Vierna sitten sanoi, että niin kuin, joo, mun taikuus tulee niin kuin suoraan, se on jumalallista voimaa, jota minä channelöin niin kuin itseni kautta ja yhteydestäni Jumalaan tareeni, mutta mun isä oli itse asiassa druidi ja se veti niin kuin käytti taikuutta niin kuin ympäröivästä luonnosta. Se veti sitä luonnon elovoimaa, taikavoimaa ja käytti sitä. Aivan. Onko Puffi, koska sä oot ensimmäisen kerran tuntenut tämmöisiä tuntemuksia, että sulla on myöskin erilaisia kykyjä? Silloin oikein DM-nä, että silloin oikeastaan, kun sä niinku oikeasti niinku otit tavallaan, että sä olet niinku bardi. Niinku tavallaan, että sitä ennen sä oot soitellut, mutta sitten kun sä lähdit niinku seuraamaan tätä sun vanhempien viitoittamaa niinku tietä ja oikeasti opiskelit niinku bardiksi, niin silloin myöskin sulle tuli, niinku sua myöskin opeteltiin. Mä voin sanoa niinku out of game, että bardien magic comes from the heart. Joo. Että se on niinku tosiaan yritys vähän niinku channeloida niinku. The Bardic Tale says that the multiverse began with the words of creation and by the speech of the gods was given form. Bardic music is said to be an attempt to harness mere echoes of the primordial words. Kyllä. Eikä tavallaan kun sä oot hyväksynyt sen, että tämä niin on sun opetettu. Se on, ja kaikki kiteytyy ja kaikki kiertyy nämä, kun niin kun sä mietit vastausta tai mietit, että mistä se tulee, niin kaikki kiertyy takaisin sun vanhempiin. Niin, joo. Että oikeastaan kaikki vastaukset on, että mun vanhemmat, mun äiti, mun isä, mun vanhemmat. Siksi minä olen tällainen, koska vanhemmat. Siksi minä olen tällä polulla, koska vanhemmat. Korjan, mitä sä teet? Lueskelen. Mitä sä luet? Kaikkia kirjoja ja muistiinpanoja, mitä mulla sattuu olla mukana. Okei, onko sulla kaikki ihan jees? Joo, on. Ei mitään. Okei. Mä näpräilen siinä samalla ja tein nappia, kun se on puoliksi irti. Ja voinko mä tehdä jonkin sellainen heiton, että puhuuko se totta? Inside check, niin kuin jos sä haluat covered something, niin sun pitää heittää deception. Ei mulla ole mitään peiteltävää. Sä voit heittää niinku deception, 19. jos sä haluat huijata, tai persuasion tosiaan. Jos sä haluat niinku puhua totta, ja, mutta sun ei tarvitse. Mä vaan luen. 19. Yritän sulatella tätä tapahtunutta ja vähän selvitellä, että olisiko täällä mitään vihjeitä missään kirjoissa tai muistiinpanoissa, mikä liittyisi tuohon. Ja samalla ihmettä, että hetkinen, se nappi oli kyllä löysemmässä äsken. Eli vaikuttaa siis niinku aika että olemus on aika tavanomainen Korjan, vähän shaken ja vähän sellainen, että ajatuksissa on paljon, ja mutta että se ei niinku piilottele mitään. Se on rajamaan kultettiin James Bond. Shaken, not stirred. No, ei kai siinä mitään sen kummempaa. Joo, okei. Hyvä, jos näin on. Jos tulee mieleen, sano. Yritetään auttaa. Me ollaan yhdessä tässä. Kuitenkin kaikki menee joka paikkaan. Löytääkö tämä muuten niistä mun kirjoista tai muistiinpanosta yhtään mitään, mitä voisi vaikuttaa? Yleensä jotain, vaikka nyt niistä olennoista, mitä siellä kellarissa oli. Tai mitäs kaikkea kirjaa? Sulla oli lähinnä tai jostain sairauksista tai onko siinä mitään. Se yksi kirja oli, mikä oli siitä jostain, mikä löysi. Liittyykö se joten? Hetkinen. Se oli oli sitä moraalijutuista, mitä taikuuden käytöstä johonkin eläviin, vai kuinka se oli? Eikö se jätettiin sinne, piilotettiin sinne patjan alle, mutta sä kopioit siitä muistiinpanoja siitä ja asioita, niin selkeääkö tälle yhtään mitään viitettä, että mikä voisi olla syynä siihen, että se polleni oli sellainen kuin oli? Siellä ei ole niinku tästä nimenomaisesta. Siitä kohdasta, mistä sä luit, se käsitteli justiinsa nimenomaan se kirja sitä, että miten niinku moraalista on käyttää niinku taikuutta ja nimenomaan niinku sellaisessa keksimisen tai tällaisen uuden kokeilemisen näkökulmasta ja nimenomaan eläviin olentoihin.
se ei ollut mitenkään erityisen vaikeaa. Niin kuin kaikki kappaleet niin kuin liittyi jotenkin siihen, että niin kuin siellä oli erilaisia kappaleita siitä, että mitä niin kuin tällaisia, niin kuin, mihinkä pitää varautua ja miten suuret massat saattaa niin kuin, liittyä tähän ja myöskin se, että mitä se saattaa niin kuin, vetää puoleensa, koska jos tekee hirvittävästi tällaista pahaa tai niin kuin, käyttää magiaa pahaan, niin tässä maailmassa on kuitenkin niin kuin, jumaluuksia ja entityjä, niin, jotka saattaa niin kuin, olla kiinnostuneita myöskin siitä, että kun joku mahdollisesti voimakkaasti käyttää tai muokkaa luontoa. Ja myöskin ihan vain siitä eettisestä näkökulmasta, että onko se nyt okei käyttää jotain uutta spelliä johonkin elävään lintuun. Niin lähinnä sitä siinä niissä sun muistiinpanoissa on. Ei tällaisesta tilanteesta niin kuin nimenomaisesti, että eikä näin on tapahtunut, mutta tulee sellainen fiilis, että niin kuin se on ollut niin kuin jollekin sellainen niin kuin ohjekirja. Joo, eikä tämä yritä löytää mitään suoraa vastausta, mikä kuin yleensä vähän sellaista. Yleensä sellaista, että siinä se moraali on hyvin häilyvä ja että vaikka sitä käyttäisi hyvään, niin kuin jotain uuden spellin tai uuden asian niin kuin kehittelemistä tai jotain maagisen keksinnön kehittelemistä, niin aina kun siinä on kyse, kun siihen otetaan mukaan joku niin kuin test subject, niin se aina muuttuu niin kuin hyvin harmaalle alueelle. Ja se sopii hyvin tähän, niin kuin, että se voisi löytää tällainen kirja niin kuin nimenomaan Ipsfortin. Miksi se siellä oli, eikä kirjastossa on toinen asia. No mä en mieti sitä sen kummemmin, vaan jatkan. Pitäisikö meidän ruveta vetäytymään yöpuulle? Puffi, saisinko mä pyytää jotain pientä tuutulaulua? Encore tähän vielä. Niin jos vaikka laitais kaikki nyt oikein hyvät yöunet, koska musta jotenkin nyt on semmoinen fiilis, että me tullaan huomenna tarvitsemaan aika paljon energiaa. Lähtisikö mitään pientä? Joo. Sä oot kuitenkin niin tajuttoman hyvä. Mä annan kuidan sen sulle, mä hiplaan sun olkapäätä. Kiitti. Jos sä tosiaan esität, niin heitä performance-checki ja saat siihen 1d4 kuidansesta niin kuin lisää. Joo. Paitsi jos sä haluat käyttää. Onko meillä jotakin hit point vajauttamissa? Te saatte sen hit pointin periaatteessa long restissä takaisin. Ei sillä ole mitään väliä sitä tuolla Song of Restillä. Sujuvaa vain sellaista. Joku semmoinen kiva pikku. Ja sitten 1D. Ja sitten 1D4 siihen päälle vielä. Jos haluat, ei tarvii. No mä käytin sen. Ja niin performance se oli sitten. Se olisi niinku 24. Puff niinku päätti, että nyt niinku ehkä tästä niinku vanhempiaan ajatellen, niin hän niinku päätti, että nyt hän niinku excels. Ja hän tää niinku kappale, jonka sä soitat, on justiinsa sitä, mitä pyydettiin, hyvin rauhallinen tällainen, niin kuin, joka tavallaan tasaa niin kuin mieliä ja rauhoittaa ja tavallaan niin kuin myöskin rauhoittaa teidät niin kuin keskustelusta ja omiin ajatuksiinne. Ja menettekö te siinä nukkumaan? Heitikö se Natural 20? 18. Okay. Kyllä varmaan tästä niin kuin nukahdellaan ja tipahdellaan. Joo. Vierna vaipuu transsiinsa. Aivan. Elfit ei nuku. Ja meneekö Puff nukkumaan? Verran sinä vähän niin kuin nojaa sinne sulla. Adieu. Ja Puff on niin kuin sillä että syön tämän soittimen. Ja menee nukkumaan. Miten Skorian? Kattele vähän, että nukahtiko toiset. Ne nukahti. Jätän tavarat siihen tuolille ja what the fuck? Otan lämpimät vaatteet päälle ja menen ovesta ulos. Heitä stealth check. Jaha. Paljonko se on? Se on natural 20. Onko? On. Joo, ei. Sä niin kun. Time of first. Nää ehkä joskus unohtaa siinä, kun sä olet vähän tällainen. Korjan on aika sillain niin kun. Jos ei nyt sählä, niin se ajautuu kuitenkin tällaisiin tilanteisiin, mistä nämä muut niin kun haluaa pelastaa sut. Ne ehkä unohtaa, että kaiken sen sähläämisen ja tällaisen vähän niin kuin out of place alla sä olet kuitenkin Rogue.
Ja sä oot tottunut hipsimään näkymättömissä ihan kotioloissa asti. Sua ei ole haluttu paikkoihin, ja sä et ole tiedostanut, että sua ei haluttu paikkoihin, mutta sua vaan kiinnostaa. Se ei ole koskaan pahan ilkistä. Sua vaan kiinnostaa. Ja nyt sulla on missio. Ja sä meet sinne tosiaan, niin kuin, nää ei kuule mitään, nää ei kuule mitään, kun nää menee ulos sieltä huoneesta ja sä lähdet hiipimään sitä käytävää pitkin niin kuin alas. Ja sä pääset ihan ilman kohtaamatta ketään ovista ulos ja ulkoilmaan. Ellet sä sitten halua siellä sisällä niin kuin mennä jonnekin. Ei, mä menen sinne ulos. Joo. Sitten mä jatkaan siitä kävelyä sinne samaan suuntaan, missä me käytiin sen luokan kanssa. Joo, ja koska sulla oli koska sulla oli nat 20, niin sun ei tarvitse heittää nyt sä oot siellä yksin. Kuu näkyy, mutta kuu on alkanut vetäytyä, niin kuin se oli täysikuu silloin, kun te tulitte tänne. Niin se on alkanut vetäytyä sellaiseen, mikä se oli se waning, niin kuin joku kipies moon tai joku tällainen. Niin se ei ole vielä niin kuin puolikuu, vaan se on niin kuin menossa sitä kohti. Joo, ja mä en tarvitse soihtua enkä mitään, koska mulla on pimeä näkö. No niin, aivan. Kävelen siellä pimeässä. Sä näet kaiken niin kuin harmaan sävyisenä, mutta näet etees. Ja sä meet sinne Sitten mä katselen, siellä on niitä puita, missä oli niitä jälkiä. Joo. Yritätkö sä etsiä ne vai? Mä yritän katsella sellaisen puun, missä on niitä jälkiä. Mä muistan suurin piirtein sen paikan, missä ne oli. Niin koska sä piirsit karttaa. Aivan. Heitä mulle investigation with advantage, koska sulla on... Kiva nukkua. Heitä 2 kertaa. No se on nyt jo 18 muutenkin. No sä voit siellä nat 20. No sama. Noniin. Sä löydät sellaisen puun, ei hirvittävän kauaa mene. Sulla on aika niin kuin vahva muistikuva ja kun sä piirtelet ja otat muistiinpanoja, niin sulla on vahva muistikuva siitä, että mihinkä sä meet. Sä löydät sellaisen puun, jota on niin kuin kaiverrettu tai siitä on revitty sitä kaarnaa pois. Sitten mä tunnustelen sitä jälkeä siinä, että minkälainen se on ja katselen, että tarkemmin, että miltä se näyttää ja samalla yritän vähän vilkaista, että näkyisikö niitä blightteja missä. Heitä mulle perception. 6. Sun on vaikea keskittyä niinku 2 asiaan. Kumpi kiinnostaa sua enemmän? Mä sormeilen sitä jälkeä siinä, mutta sitten samalla katselen vähän sinne, että jos sinne nyt sattuisi siellä samassa puussa vaikka olla joku paikalla. Joo, että sä oot enemmän kiinnostunut siihen jälkeen, et niinkään siihen, että kohtaako sä jotain, tai ettikö sä jotain niin kuin blightia tai mitään elävää. Sä tunnustelet sitä jälkeen, sun on vaikea sanoa, että onko sitä, niin kuin, onko sitä syvennetty, mutta ainakaan se jälki ei niin kuin susta vaikuta siltä, että se olisi hirvittävän paljon niin kuin suurempi kuin se, mitä sä tunnustelit silloin. Mutta kun sä yrität keskittyä samaan aikaan siihen, että kohtaatko sä jotain, kuitenkin on pimeä, ei korjaankaan niin kuin tyhmä ole, niin sä et oikein saa sitä niin kuin mitään selville. Mä koitan huhuilla siinä samalla. Hei, Blighty. Oho. Missä oot? Jihi. Mulla olisi asiaa. Menee sellainen minuutti. Ja sä... Jatketaankin 300 sitten seikkailua. Heitä mulle perception. Mä olisin veikannut, että menee 0,2 sekuntia. Korjaanin kaikki elimet on eri puissa. 5. Sä kuulet sellaista rahinaa, puusta laskeutuvaa ääntä vasta, kun se blighti on jo maassa. Ja se tulee sun selän takaa eri puusta kuin mitä sä kattoit. Ja se blighti niin kun laskeutuu, se on vähän sellainen laiskiaismaisen hidas. Se laskeutuu aivan erilainen ja niin kuin terveen näköisempi kuin se, minkä te kohtasitte siellä kellarissa. Joo. Ja se nousee sellainen niin kuin hitaasti niin kuin pystyyn ja se niin kuin natisee vähän niin kuin puutuulessa. Ja se vaan kattoo sua. Mä käännän päätä ja katson, hei. Sitten mä alan sille puhumaan sillä niin kuin hyvin rauhallisesti.
korjanmaisesti rupean selittämään, että nyt on sellainen tilanne, että tuolla kellarissa oli joku teitä muistuttava ja se oli märäntynyt ja lahoja sitten, että teistä tehdään syyllisiä. Että nyt teidän maine on niin kuin vaarassa ja jotain on tapahtumassa ja mä tietysti kun mä keskityn siihen selittämiseen, niin samalla musta tuntuu, että mun sormet lämpenee ja niistä virtaa jotain. Joo. Niihin jälkiin siinä puussa. Joo, Mitä sä haluat siitä? Mitä sä niin kuin... Mä yritän kastata mendingin siihen niihin viiltoihin siinä Katsotaanpas, onko mending, minkälaista se sanoo siellä. Mutta sä et ole niinku tietoisesti. Sä siinä selittäessä sä niinku... Joo, alkaa sormet vain tuntua sellainen lämpimällä ja tuntuu vähän sellainen tunne, niin kuin niistä valuisi siihen puuhun jotain niihin haavoihin. Kyllä, katsotaanpas. Täällä puhutaan vaan, mendingissä puhutaan vaan niinku esineestä, mutta voiko se, eikö puukin ole tavallaan niinku magic itemia, se ei pysty niinku... Se pystyy korjaamaan magic itemin, mutta se ei palauta sitä magicia. Aivan, että se vaan palauttaa niin. Se niinku objektiksi ilman sitä magicia. Sellainen joku repeämä tai jälki, joka ei ole yhtä jalkaa suurempi, niin se pystyy sellainen korjata. Niin kuin tosiaan, jos mennään rules as written, mending cannot be used on plants, but it is up to you to decide. Sen ei tarvitse parantaa kokonaan. Se niin kuin kun se lämpö virtaa siihen puun runkoon ja se, niin kuin se plaitti kattoo sua, kun sä selität tästä. Ja sen käsi, niin kuin tai niin kuin sen katse niin kuin se alkaa seurata sun kättä. Ja se selkeästi reagoi siihen taikuuteen, mitä sä niin kuin teet. Ja se nytkähtää eteenpäin sua kohti. Se näyttää siltä, että se niin kuin valuisi tai askeltaisi niin kuin sua päin. Mutta just kun se näyttää siltä, että se voisi niinku astua sun päälle tai sua kohti, niin se astuukin niinku sun ohi siihen puuhun. Ja se niinku laskee tämän sellaisen, sillä on sellainen niinku oksaa muistuttava käsi, enemmän sellainen niinku uloke tai niinku tentacle, kind of like. Niin se painaa sen sitä puuta vasten. Ja sä tunnet, sun ei virtaa mitään, mutta sä tunnet sun käden alla jotain niinku eri tavalla niinku lämmintä. Niinku sillai, että sun taikuus ei tehnyt, tai tämä kosketus ei tehnyt mitään, mutta susta tuntuu, että se plaitti tekee jotain. Ja hetken aikaa ne kaksi lämpöä, se lämpö, joka virtaa susta ja lämpö, joka virtaa siitä, niin kuin tavallaan kohtaa ja connects. Ja sitten se plaitti niin kuin irrottaa sen kätensä siitä hetken ajan päästä ja sitten se lähtee kiipeämään hitaasti sinne puuhun, siihen puuhun, jonka ääressä sä oot. Sä et tiedä, että onko se ymmärtänyt, mutta se on ainakin kuunnellut. Joo, sitten mä ajattelen vaan, että no okei, nyt mä ainakin kerroin sen asian, mikä mulla oli huolena. Ja totean, että ei oikeastaan pysty tehdä mitään muuta, niin sitten mä lähden takaisin koululle. Joo. Ja sä pääset sinne ovelle saakka. Sun pitää heittää nyt stealth-checki siihen, että kun sä tuut sinne takaisin sinne sun kavereiden huoneeseen. Kaksi. Joo. Ei oo. Sä palaat sinne huoneeseen, asetut takaisin omalle pedillesi ja hetken aikaa tasaat niinku hengitystäsi ja sillä rauhoitut. Ja ei mene kovinkaan, ehkä 5 minuuttia, ei 5 minuuttia, kun sä oot tavallaan niinku, aivan niin kuin sä et missään ollutkaan. Sitten mä varmaan nukahdan siinä. Yölliset hiippailut. Hiips. Se on hirveän sepeä.
Ja joo, te nukutte sen niin kuin yön. Kaikki saa long restin siinä. Vierna herää siinä tietysti tässä niin kuin, silloinhan vaan 4 tuntia sitä. Niin mitä sä teet sen 4 seuraavan tunnin aikana, että lepäätkö sä vai luetko sä jotain vai lähdetkö säkin jonnekin vai? Mä varmaan vaan pysyn siinä huoneessa ja mä tutkin niitä herbalismikirjoja, että mä saisin sitä profisiensyä siihen. Joo, kyllä. Sä luet sitä siinä rauhassa. Olo on turvallinen, helppo lukea sellaisessa paikassa, kun sä voit luottaa siihen, että teidän kimppuun ei käy joku Oulper tai joku Blight. Syön sitä pocket baconia. Jossain vaiheessa muistat, että ai niin, tää oli sitä vaan ihan sama. Ehkä Perralla on. Joo, sitten te kaikki alatte pikkuhiljaa heräilemään siitä uuteen päivään ja kello on lähempänä sen 6 aamulla. Te olette kaikki saanut long restin. Pitäisikö mennä syömään ekana? Joo, huomenta. Vain käy. Kuinkas olette nukkunut? Tiedäänkö me edellispäivistä, että milloinka aamiainen on served? Nämä ensimmäinen niinku aamiainen niinku servataan sellainen tunnin sisään. Servataan. Serving! Mulla ei käy sillä niinku edes mielessä kertoa toisille siitä reissusta, koska Korian on tottunut siihen, että jos se on käynyt tuollaisilla reissuilla, niin kukaan ei muutenkaan halunnut edes kuulla sen asioita. Aivan. Ja sitten se vaan jättää sen niin kuin luonnollisesti kertomaan. Kyllä. Olisi tullut äidin käestä. 2. Ja Puff oli sitten. Musiikkia taustalla. Joo, teillä ei ole harmaita aavistusta, mitä Korian on tehnyt. No niin. No varmaan sitten lähdetään röntimähän kohti aamupalaa. Otetaan varmaankin varusteet joukkoon tässä vaiheessa. Saadaan siitä sitten hiippailla suoraan. Katsotaan tosiaan, että ollaanko me saatu niitä varusteita siihen aulaan. Ja... Joo, te menette tosiaan te menette sinne yhdessä sinne syömään ja te havaitsette jo siinä mennessä sinne ruokalaan, että niin kuin jotakin kasataan siihen eteisaulaan. Te oletatte, että se on teille. Huomioitteko te sitä muuten vai keskityttekö te vaan menemään sinne? Niin kuin... Vienna katsoi, että ketä siinä, tunnistaako se niitä kakasailee niitä? Siinä on Tarek ja siinä on sitten joitakin muita, joita teette niin kuin... Vierna menee puhuttaan Tarekkia. Selvä. Ja Vierna toteaa siinä sillä niin kuin, että huomenta, että onko nämä varusteet niin kuin meitä varten. Meidän on tarkoitus mennä tuonne kellariin jatkamaan tutkimuksia. Joo, on. Kiva. Vierna katsoo sillä niin kuin, näkyykö siinä mitään epäilyttävää tai... Dynamiittia. Missä? Siis Tarekissa vai? Inside. Köysi 50 pätkänä. Mulla on siihen advantage. Tietysti. Unohdin jo tämän. Dirty 20. Se Tarek vaikuttaa... Se hymyilee sulle ja on sellainen vähän niin kuin, sitä tulee vähän mieleen Korian. Se on vähän niin kuin sillä lailla, että se vastaa siihen, mitä sieltä kysytään tai siihen sanoo, mutta kun sä oot siinä lähdössä sillä lailla, niin kuin, että okei, awkward, niin kuin mentali pois muiden perään. Te olette muut varmaan jääneet ehkä odottaa siihen. Ovelle siihen. Käsikahvalla. Te kuulette niin kuin tämän. Sä näet, että yhtäkkiä sen kasvot niin kuin tyhjenee. Ja ei sillä lailla niin kuin, siis ei sillä lailla, että se muuttuu ilmeet tai sillä lailla, että se hymyilee toiselle ja heti kun se lähtee se asiakas siitä, niin susta tulee, vai se ihan niin kuin tyhjenee kaikesta. What? Ihan niin kuin silmiä myöten. Aivan niin kuin siinä on piirteet, mutta siinä ei ole. Mä käyn äkkiä kahtoon takaisin. Se niin kuin pysyy samana. Se vaan seisoo siinä. Se katse, niin kuin, se on vähän niin kuin sillain niin kuin kääntyneenä, niin kuin, aivan niin kuin se olisi pysähtynyt. Tarek? Niin? Onko se nyt oman... Nyt se on niin kuin oma itteensä. Onko kaikki hyvin? On. Hyvin. Kaikki. Onko sulla tarpeeksi mustetta? Sitten se taas niin kuin, se jää niin kuin, se pysähtyy kattoon sua.
Ja sitten se vaan niinku taas, niinku se ei edes niinku havahdu siitä, vaan se niinku vaan lähtee yhtäkkiä niinku liikkeelle, aivan niin kuin se olisi, tiedätkö, nauha jäänyt jumiin. Mihin se menee? Mitä se tekee? Se alkaa sitten, se niinku lähtee, siihen tulee, niinku, siinä on näitä muita opettajia, ja ne muut opettajat ei reagoi siihen mitenkään, kun ne kantaa siihen jotain. Ja se vaan lähtee, niinku, se asettelee niitä tavaroita sillä niinku paremmin siihen, ja niinku, sitten se vaan niinku lähtisi siitä. Mihinkä se menee? Menee niiden opettajien niinku perässä, niinku, niiden muiden opettajien niinku, pois siitä tilasta, luultavasti sitä varastohuonetta kohden. Mä viiton näille muille, että niinku menkää edeltä, mutta mä hiipparoin vähän nyt vaihteeksi sinne perään. Siis mä menen sillä niinku katton, että mihinkä Tarek... Mä niinku seuraan sillä järkevän matkan päässä. Siellä semi-huomaamattomasti yritän mennä. Selfie heitä mulle sellainen. Samalla perra avaa novella. Tätä ei tapahtu. 12. Kun ne menee tosiaan sinne, niin kuin sinne varastohuoneeseen, ja sinne niin kuin se postitus, tämä varastohuone, missä tekin olette käyneet sen rehtorin kanssa useampaankin kertaan, niin ne menee sinne, kun sä haluat pitää niin kuin tavallaan välimatkaan siihen. Niin kun sä oot aikeina, ne katoaa sinne, niin 5 askeleen päästä sä tulisit, ja sä yrität kääntyä sinne vähän niin kuin kuikuilla siitä, mennä ehkä ohi siitä, niin yksi niistä opettajista niin kuin kohtaa sut siinä, niin kuin siinä sillä, että te olettekin näitä rehtorin niin kuin pestaamia seikkailijoita, eikö? Kyllä. Joo, teillä on tosiaan, niin kuin me olemme tuoneet valmiiksi teille nämä tarvikkeenne tuonne, niin ne ovat tuossa eteisaulassa, niin voitte ottaa siitä tarvitsemaan. Siinä on köyttä ja siinä on muutama soihtu, jos tarvitsette. Meillä ei ole valitettavasti ollut mitään varsinaisia kiipeilyvarusteita, mutta annoimme teille isoja nauloja, jos niistä on jotain apua. Viera on sellainen, joo, kyllä hyvä. Voitte mennä siihen, se selkeästi niin kuin ohjaa tavallaan sua niin kuin kääntymään. Yrittää pitää mut pois sieltä. Joo, tai niin kuin ylipäätänsä, että se on niin kuin opettajien tai henkilökunnan alue, että sulla ei ole niin kuin oikeutta siihen, sellaisen fiiliksen sä saat. Mä kysyn siltä, että onko Tarek aina vähän sellainen, että siltä näyttäisi jäävän niin kuin nauhajumiin? En tiedä, mistä puhut. Inside check. Joo, heitä. Nauhajumi. Natural 20. Oi. Et se tarvitse muuta. With 25. Se hämmennys on siitä aitoa tästä sun kysymyksestä. Oho. Mutta varmasti, niin kun, jos tarvitsette vielä jotain, niin me voimme tuoda sen, mutta niin kun, pyydän. Sitten se, niin kun... Joo, mä sitten käännyn siinä ja menen sillä niin kuin käytävän päähän. Joo. Ja mä käännyn niin kuin kulmasta. Mutta sitten mä käännyn nopeasti vielä vilkaseen sinne, että mitä se opettaja tekee. Se käytävä on tyhjä, se opettaja on palannut takaisin sinne varastohuoneeseen. No mä sitten siitä käppäilen pikkidikkiri takaisin tonne. Sinne ruokalaan. Joo. Te olette asettunut ja ottanut ruokaa siihen ja ottanut ehkä Viernallekin vähän ruokaa tai lautasen sillain niin kuin siihen. Ja te näette, että Vierna tulee siitä, hiipii takaisin. Tai ei se varmaan hiivissä tuut sillain. Joo, mä tuun niin sellainen. Ja pari ylimääräistä voileipää tuonne jonnekin jemiin. Kyllä. Minkä sä jäit? Okei, täällä on joku niinku siis... Tarekilla vaikuttaa vähän... Mä katson, että onko siinä Rary paikalla. Ei ole. Mä puhun tosi hiljaa. Tarek oli tavanomaisen... Ihan niin kuin se olisi jäänyt joku niin kuin päässä jumiin. Se ei... Jopa niin kuin aiempaakin epäselvämpi käytös. Ihan niin kuin se olisi saanut ohjeita tai kontrollia jostakin kauempaa. Ja sitten vaan niin kuin tehnyt asioita sen mukaan, mitä sitä käsketään tekemään, kuin että mitä se tekee. Ja sitten mua estettiin menemästä, mä yritin seurata niitä, mutta mua estettiin menemästä sinne postitushuoneeseen. Mut vähän niin kuin ohjattiin kääntymään takaisin. Se oli joku toinen opettaja. No mutta onhan tuo ollut outoa sen käytös muutenkin. Eikö se ollut eilenkin vähän pikkuisen ulalla niin kuin jollakin lailla? Mutta oliko kaikki siis ne kerrat, enemmän? kun te olette niin kuin nähneet sen, niin se on vähän niin kuin sillain, niin kuin, se on vähän niin kuin Korian potenssiin 10 miljoonaa. Niin kuin vähän niin kuin dementoitunut osittain. Oliko se nyt siis silleen, että
Tarek ja Rary on ne kaksoset. Kyllä, ja Tarek on niin kuin se, että sille, kun te viimeksi te olette vähän kyseenalaistanut, että niin kuin mikä on homman nimi, niin tämä rehtori, kun te olitte viimeksi siinä pöydässä, jossa oli rehtori ja niin se paljasti teille, että se on changeling. Joo. Ja Rary on semmoinen niinku aika ylisuojeleva. Se on aivan äärettömän ylisuojelevainen sitä kohtaan. Kyllä. Mutta siis mua enemmänkään ei ihmetytä Tarekin käytös, koska tämä opettaja ei reagoinut siihen mitenkään. Mutta mua ihmetyttää, että minkä takia tämä opettaja vähän niin kuin esti mua menemästä sinne postitushuoneeseen, mihin meillä on ennen ollut ihan, että saatiin mennä sinne. No kyllä menee outo kupletin juoni tämä. Ja hän syö lisää pekonia. Ja mitäs tämä paskaa? Jaha. Onko tässä ruokalassa muita tällä hetkellä? Aika vähän näin niin kuin aikaisin aamusta, että aamiaista niin kuin on alettu juuri niin kuin tarjoilemaan, mutta te näette, että miten tämä niin kuin ruokasalia vähän niin kuin valmistellaan vasta, että te olette ensimmäisten joukossa. Joitakin niin kuin muitakin opettajia selkeästi on, mutta oppilaita ei niinkään. Jos sivusilmällä katsoo, niin mulkoileeko ne meitä? Perception. Guidance. Mä katson ympärillä. Perception. Ja saat heittää 1D4 siihen. Eli 16 plus 2, eli 18. Sä katsot ympärille ja sä niinku katsot sillä lailla niinku just sillä että sä venyttelet ja sillä niinku kattelet ja just sillä että multa jäikin jotain vettä uupumaan, niin mä haenkin sitä vettä siinä samalla, niin siinä on helppo katsella ympärilleen. Teitä ei katsota mitenkään niin kuin sillä lailla, että sulle ei tule sellaista, tiedätkö, sellaista sotilasfiilistä, että meitä tarkkaillaan. Okei. Vierna on sitten, mä kysyin muuten Tarekilta, että onko siellä tarpeeksi mustetta ja se ei oikein, se meni täysin tilttiin siitä. Se ei niinku vastannut oikein mitään. Mä sanoin Onko täällä kukaan, miltä ne niinku, on kummallisia koko porukka. Tietääkö Vierna, että vaikuttaako toi sellaiselta, että jotakuta kontrolloitaisiin tai se saisi ohjeita jostakin kauempaa, tai että onko se charme tai... Jos sä otat sen tuolla ajatuksella, että onko se nimenomaan taikuudella kontrolloitu, niin sä voit heittää mulle arcana checkin. Jos esimerkiksi joku teistä haluaa niin kuin heittää jonkun history checkin tai niin kuin, mikähän siihen voisi olla, joku medicine checkkin voisi olla sillä, että kontrolloidaanko sitä jotenkin niin kuin toisella tavalla. 18. Mä voisin ottaa history checkin siihen että onko sä nähnyt lisäksi tällaisia, kun sä kuuntelet niin kuin tälleen. Niin mulla oli arcana checki 18, joo. 8. Sulle tämä vaikuttaa niinku henkimaailman jutulta. Joo. Ja ylipäätänsä niinku tämä on niin outo paikka ja täällä niinku ihmiset puhuu ihan mitä sattuu, että sä niinku mietit, että onko sun ymmärryksessä tai teidän ymmärryksessä käynyt jossain vaiheessa joku fliba vai ootteko te niinku kuollut sinne mettään ja te vaan haamuilette täällä ympäriinsä tai jotain. Mutta niin kuin sulle tulee niin kuin sillai taikuuden kautta mietittynä, niin se vähän niin kuin vaikutti, että se voisi olla niin kuin charme tai kontrolloitu, mutta sä et ole tavannut sellaista myöskään sellaista ihmistä, jota olisi. Mutta teoriassa voisi olla. Mä ilmaisen tämän teorian tosiaan ääneen. Sillä että ei ole mitään varmuutta, mutta ehkä. Korjan, onko kaikki jees? Näytät vähän väsyneeltä. Mulla on vaan kovempi nälkä. Syö ihme, kun mulle lisää pekonia ja äsken lisää ja mä syön varmaan niinku toista kierrosta, mutta niinku... Anna mennä vaan. Tää on tarjottu meille eilen. No, toi Timo, he's on a fucking mission. Tää on ehkä sitä niin kuin lyönnistä johtuvaa kompensointia. Kyllä, sä haluat niinku näyttää, että sä oikeasti välität näistä. Kyllä. Vaikka mä oon oikeasti joskus niinku tappanut, kiduttanut ja niinku hakannut ihmisiä paloiksi, niin teitä mä en hakkaisi, kiduttaisi ja hakkaisi paloiksi. Vaikka mä nyt kerran löinkin vähän, niin ei tarkoita sitä. Voi hakata, en paloiksi. Kyllä, enkä kiduttaisi missään nimessä. Ei. Joo. Siinä kun me sitten syödään, niin Vierna katsoo tosiaan perään, niin kuin, huomaanko mä tällaista overcompensating tyylistä? Jos haluat tehdä inside checkin, yritätkö sä piilotella sitä? Ei se varmaan ymmärrä, se tulee niin kuin
heitä sitten ihan vaan inside check. Advantageilla, jos sulla vittu on se. 72. 23. Jeesus! No kuvaa, mitä hän näkee. No tämän, niin kuin, miten se niin kuin näyttäytyy, minkälainen ilme sulla on, onko niin kuin, ihan miltä perra niin kuin vaikuttaa, että kun Vierna näkee sun läpi ja ohit menneen ja takaisin tulee. Se on hyvin siis semmoinen, esimerkiksi Korianilta kun se kyselee asioita, niin se on hyvin vilpitön ja vähän niin kuin ehkä liian innokas ja niin kuin kysyy liian spesifikkejä kysymyksiä, että se ei ole semmoista tavallista huolta, vaan se on aivan ilmiselvästi ylikompensoivaa siitä, Perra, joo? oletko sä okei? Joo, kuis niin. Niin sait se kuudesta. Tarviiko? jos sä yrität valehdella. Yritän. Niin. Joo, no sitten heitä mulle niinku persuade, vai deception, vai yritätkö se persuadata? Persuadata. Joo, sitten heitä mulle persuasion. 12. Hetki, mä osaan laskea. Hyvä. 18. Sä yrität ja sä niinku välttelet. Minäkö? Joo, mutta sulle tulee se fiilis, että se valehtelee. Tai se ei kerro kaikkea. Se yrittää vältellä. Joo, vältellä on ehkä se oikea sana. Ja Vierna, se muistaa, mitä sä kerroit edellispäivänä siellä huoneessa sun taustoista ja näin, niin Vierna toteaa sillä, että mun mielestä meillä kaikilla on oikeus toiseen mahdollisuuteen. Ja mitä sä sitten oot ehkä menneisyydessä tehnyt tai sulle on pistetty tekemään tai niin sä oot pitänyt meistä hyvää huolta. Miten mojautit sokeana Puffia, mutta kun se oli vahinko, niin kaikki on hyvin ja mitä tahansa sä oot menneisyydessä tehnyt, niin minä annan sinulle anteeksi sen. Joo. Perra yrittää niin kuin vetää sellaisen muurin nyt eteen. Joo, no niin se tietää, että älä tee mulle niin tätä. Se kuulee kyllä sanat, mutta niin kuin se on siinä, että nyt katkeeko tästä kohtaa, että nyt niin kuin joko tulee tunteet tai nyt pannaan betonimuuri tähän eteen. Jompikumpi ja sitten on lisää pekonia, haukotuttaakin hirveästi ja vähän unihiekkaakin vielä ja Vierna vähän niin kuin näkee tämän kanssa vähän sillä lailla, että se ehkä hämmennyt siitä, mitä se sanoi, niin se on sillä niin kuin, että älä huoli, että kaikki on ok ja me pärjätään kyllä, me pärjätään yhdessä. Siinä vaiheessa Perra nousee pöydästä, eiköhän panna tää koulu palaamaan. Mitä Puff tässä vaiheessa on tehnyt niin kuin näiden, niin kuin, onko se vaan seurannut näitä muita vai niin kuin, onko se omassa mielessäsi, mietitkö sä mitään ihmeellistä? Tai? Lähinnä seurannut ja syönyt ja niin. Oot katsonut tätä herkkää hetkeä, ehkä miettinyt tämän, niin kuin katsonut myöskin Perran reaktioita ja just näin. Sellaista. Ja sulla tulee niin kuin mieleen, tuossa kun sä kuuntelet tästä toisesta mahdollisuudesta, niin sulla tulee mieleen niin kuin sun vanhemmat taas. Ne on nyt ollut tämän päivän niin kuin tällainen fiilis, ne on ollut sua hyvin lähellä ja kun sä mietit sun vanhempia, niin mikä on niin kuin se päällimmäinen tunne, mitä sä niin kuin tunnet heitä kohtaan tällä hetkellä? Ikävä. Se kyllä. Ei ole nähnyt pitkään aikaa, varmaan vuosiin tai ajantajukin sen suhteen. Ne muistot alkaa vähän niin kuin olla silleen. Sä et oikein enää edes muistaa, että mistä syystä he lähtivät ja sulla on vain se ajatus siitä, että sä haluat mennä heidän niin kuin jalanjäljissään ja ehkä myöskin löytää heidät. Niin, kyllä. He olivat kuitenkin enemmän siinä, sanotaanko teini-iässä niin kuin asti, niin alkoivat olla enemmän tai vähemmän vähän niin kuin poissa aika pitkiäkin aikoja, niin ikävä heidän peräänsä. Jep. Te olette kuitenkin olleet hyvin läheisiä. Näin. Joo, mihinkäs te tästä? Pitäisikö sitä lähdeskellä, niin kun tänne tulee kaikki Kyllä. koululaiset paikalle? Meidät toivottiin lähtevän sinne kukonlaulun aikaan, niin mennään varmaan kahtoon niitä varusteita ja jaetaan otetaan ne kantoon ja
Lähdetään kohti sitä sivuovea. Joo. Oliko siinä sitä öljyä mukana? Te voitte katsoa sitä siinä, kun te menette. Te nousette siitä, niin kuin, siitä pöydästä ja teillä on niin kuin selkeä ajatus, tai selkenemässä ainakin ajatus, mitä te teette siellä kellarissa ja te olette saaneet varusteita, mutta teillä on taas jälleen kerran enemmän kysymyksiä. Mutta teillä on myöskin niin kuin mielenkiintoisia reaktioita olette saaneet kuka kenenkin puoleen niin kuin on tullut ja me jätetään tällä kertaa tähän. Jatkamme seuraavalla kerralla siitä, että mitä Rajamaan kulkijat nyt tekevät, kun heillä on maha täynnä ja pää täynnä ja niin kuin varusteita, että mitä siellä heitä odottaakaan siellä kellarissa. Mutta ensi kertaan. Hei hei. Hei hei. Rajamaan kulkijoiden matka jatkuu seuraavassa jaksossa. Kiitos, että kuuntelit. Löydät meidät myös Instagramista @rajamaankulkijat.